No hei ja hei, tervetuloa Vantaan Hämeenvaaraan. Me ollaan nyt osoitteessa Viikatetie 8a ja mulla on täällä myynnissä aivan ihana 56 rakennettu ja 2006 laajennettu rintamamiestalo. Tämä vanha osa, alkuperäinen osa on Siporex-rakenteinen ja laajennusosa puuta. Me ollaan nyt tämän rakennuksen tässä vanhalla osalla ja alapuolella tässä on myös kellari. Ja me ollaan tässä olohuoneessa. Tämä on osa olohuonetta ja tässä on ruokatila. Sitten tuolla laajennuspuolella on vielä lisää oleskelutilaa. Ja hei, täällä on aivan ihana tämä tulikiven kaakeliuuni. Mut lähdetäänpä hei nyt katsomaan vähän, että miltä täällä ihanassa kodissa näyttää. Mennäänpä ensin tänne. Tämä on laajennuksen aikana tehty tämä iso terassi. Ja hei, mitkä ihanat toi tammet tossa. Ja sit lähdetään tänne uudelle puolelle. Tässä on pieni kynnys. Niin tässä on ollut aikaisemmin tuulikaappi. Ja tää on vielä vanhaa ulkoseinää. Ja nämä ihanat ikkunat, mitä tänne on tehty tosi korkeat. Valtavasti tulee valoa sisään. Ja tämä rakennus on myös kuntotarkastettu nyt ihan vastikään ja aivan loistavia arvosanoin. Kuntotarkastajakin sanoi, että onpa erittäin positiivinen tapaus. Ei, täällä on kylpyhuone, suihku ja sitten mennään tänne aivan ihanaan, tosi tilavaa makuuhuoneeseen. Täällä on myös tosi runsaasti säilytystilaa. Ja sitten lähdetään katsomaan keittiötä. Ja tässä myös tätä isoa ikkunapintaa. Ihan mahtavaa. Tästä mennään kellariin. Tässä kodissa on 3 makuuhuonetta. Tuolla oli tosissaan se yksi. Tässä on toinen. Ja sitten tässä on vielä nyt työhuoneena käytössä oleva 3. makkari. Täällä on aivan ihanat sävyt seinissä ja tätä on remontoitu tosi rakkaudella. Tästä tosissaan mennään kellariin ja täällä on yläkerran vessa. Reilusti säilytystilaa, eteisessä ilmalämpöpumppu viilentämään ja toki myöskin lämmittämään talvella. Ja tässä on tosi käytännöllinen I-mallinen keittiö. Täältä löytyy kaikki tarvittava: jääkaappipakastin, astianpesukone, liesituuletin. Ja hei, mennäänpä nyt katsomaan tonne kellariin, mitä me sieltä löydetään. Ja hei, nyt ollaan tulossa tänne kellaritiloihin. Eli ensin ollaan tässä saunan vilvottelutilassa. Tää on aivan ihanan tunnelmallinen. Ja täällä on pesuhuone ja sauna. Täällä on myös pesuhuoneessa pyykinpesukoneelle paikka. 2 suihkua ja sitten aivan ihana tunnelmallinen löyly. Puukiuas. Täältä saa todella ihana kosteet, lempeät löylyt. Sitten täällä löytyy muuten täällä oven takana vielä alakerran WC. Ei tarvi yläkertaan lähteä. Tuolta tuon verhon takaa löytyy kodinhoitotila. Ja sitten täältä päästään pihalle. Täällä on vanhaan autotalliin tehty tosi reilusti säilytystilaa. Tuolta oven takaa löytyy tekninen tila. Mikä on muuten, täällä on vastikään siirrytty öljylämmityksestä vesi-ilmalämpöpumppuun. Ja se on todella energiatehokas lämmitysmuoto. Hei, ihastuitko säkin tähän aivan ihanaan omakotitaloon? Hei, ja kun nyt kiinnostuit, niin ole minun yhteydessä. Mä olen Anu Kaijala ja nähdään pian täällä asuntonäytöllä Hämeenvaarassa. Hei, kivaa päivää sulle!